Ei sulle yhtään. Sulla menee servot jumiin, jos sä juot tätä. Oh. Motor Oil Sugar Free Energy Drink. Morjesta vaan kaikille, Mikko tässä. Ja tossa viimeisen session lopussa tuli opittua semmonen kiva läksy, että tätä ei pidä mennä lopettamaan tosta noin vaan, koska you know, tässä seivataan ainoastaan niillä meditaatioympyröillä, niin mun piti pelata tänne asti uudestaan siitä kun viime kerran persettä lepuutettiin siinä. Mut joo, jatketaan. Me saatiin se senaattori nyt kiinni, saatiin vähän Imperial Info, tietää missä niiden fliittejä ja sun muita tällaisia on. Sulla on deitti Sahan kanssa. Niin, ja saatat olla aika poikki sen jälkeen, kun ootte jutellut. Jep. Saadaankohan me kohta tietää meidän vähän isompaa objektiivia, vai tehdäänkö me vaan tämmösiä hanttihommia ympärissä, kunnes osutaan sitten kultaa, vai? Mitäs Kuubille kuuluu? Patissa! Patissa! Kultaa! Jep. Ja bada binga, boda bunga, vai mitä, jätkät? Mitäs Bravo tietää? We get what we need? Yeah. Wonder what Saul has for us next. First, we gotta get this intel topside. Okei, me nähtävästi ollaan vaan tän Saul Guerreran palkkalistoilla. Tosin niinhän se kyllä puhukin aikaisemmin, että senaattori tietää, että ollaan tehty Saul Guerreran kanssa hommia. Se on varmaan aika iso nimi. No, niinku vastarintaliikkeessä. Toivottavasti ei alamaailmassa kuitenkaan. Tosin se kun toi senaattori samanteen sanoi, että se tappaa mut, niin ei ainakaan saa sitä kuulostamaan miltään jedeihin verrattavissa olevalta kaverilta, mutta hei, ehkä meidän pitää ottaa se, mitä me saadaan. No me löydettiin sut eka, haha, hävisit. Ota siitä. These senators have the good life. Mind if I take his yacht? This thing's too slow for you. It'll be my weekend ship. Me and the family. Fine. You're no fun. No siis ei se nyt, niinku jos meillä nyt ei ole mitään oikeaa käyttöä tälle, niin mikä ettei, mutta miksei me voitais ottaa tätä viikonloppualukseksi? On tää kyllä aika hulppeen ollonen. Toi Gaps tuntuu haluavan ihan kaikki alukset, mitä se vaan suinkin voi saada. Tuossa aikaisemminkin jo huusi tolle Callille, että saat mulle aluksen velkaa, koska menneet tapahtumat. Yeah, feels good to make a difference. No, they're loaded. Filthy rich. Make the huts look clean by comparison. Motivaationsa kullakin. Wow! Senaattori painanut jotain paniikkinappulaa varmaan. Aha, no sitä ei tarvinnut kauan katella. Hetkinen. Ai, sot sinä! No, mä kyllä vähän arvelinkin, että milloin susta taas kuullaan. Ja sulla on uusi käsi nähtävästi. Noi kaksoset on entiset, jos ne tolla taktiikalla lähestyy sitä. Ai. No sitä ei tarvinnut katella kauan. No niin, eiköhän pistetä haisemaan. Help, go. Cal, come back. Cal, where you going? Ei saa suuttua, eiks niin? No hitto, se tapahtuu yhtäkkiä. En mä ihan ajatellut, että tää näin nopeasti menis vihkoon. Tosin kyllähän meillä aika turhan hyvin tässä taisi mennäkin. Mitä tää on? Mysteeriliha. Onks tää nyt sitä, mistä ne turbodogit tehdään?
No. Voi paska. Ei sitä oikein minkäänlaista kuvaa ehtinyt saamaan, mutta ei se nyt ihan noin aikasi olisi tarvinnut kuolla pois. Aha, semmonen jo. Tulehän tänne! Just noin, hyvä. No nyt kun meillä meni asiat nollasta yhteen ihan helvetin nopeasti, niin mitenkäs teillä menee? Toivottavasti ensimmäinen sessio herätti teissä semmoisen seikkailun halun oikein katsomaan, että mitä galaksista löytyy, mutta tällä hetkellä me joudutaan selaamaan, että mitä Coruscantin näistä paskaviemäärästä löytyy. Jump towards marked walls to perform a wall jump. Marked walls. Millainen on marked wall tarkalleen? Hetkinen, oikeesti? Oliks toi ihan tarkoituksella? Vai pitäisikö se niinku... Koska toi jos joku on törön näköistä. Koska yleensä kun puhutaan wall jumpeista peleissä, niin sä teet sen niinku sellee tic-tac-tyyliin, tietsä, että sä menet ees taas, mutta... No, niin kai sitten. Toi on todella törön näköistä. Noniin, joku on piirtänyt tämmösen tänne. Hyvä meille. Ei oo skill pointteja vielä. Okei, joo. Tämmösen mestan näkeminen IRL voisi saada mut harkittamaan jopa 10 sekunnin ajaksi vegaaniseen ruokavalioon siirtymistä. Mutta ei tarpeeksi ällö. Oispa pihvi. Tehty tämmöisestä kasaan purisetusta lihamössöstä. Tossa ihan sale on mukana lihaa, mikä tulee jostain työntekijöistä, mitkä jää koneitten alle. Ihan varmasti. Jos tää Coruscantti ikinä pääsis katuruokaa syömään, niin ehkä pitäis vaan niinku olla täysin ajattelematta, että mistä se liha tulee. Ai! Your force meter is empty. Damage enemies to regain force. Okei. Okay. Wow! Oh, mä yritin blokata, mutta eipä onnistunut. Musta tuntuu, että tässä menee kyllä Tässä voi mennä kyllä pitkän aikaa ennen kuin oppii ton oikeen blokkimisajoituksen. Alright, bitch! Oh, shit! Aivan joo, jos tyypillä on projektileasen, niin sä voit tolleen saada takaisin noin. Ai, ai, ai! Päästä irti! Au! Asshole! Toi dotkeminen on niin wonki! Okei, tässä vaiheessa mä otan tän iisisti ja alan opettelee, että miten helvetissä nämä asiat pitää ajoittaa. Tässä on liukkaimman tuntunen dotke, mitä mä oon pitkän aikaa third person action peleissä oikein kokenut. Noni, antaa tulla vaan. Näin, hyvä. Saatiin ne takas. Oo, selvä. Eli me voidaan dodgeta ilman, että meidän pitää välttämättä mihinkään suuntaan painaa. Kunhan painetaan vaan ympyrää, niin Cal tekee tommosen just dodgen ihan itse. Okei, hyvä. Pidetään toi mielessä, eli meidän ei tarvitse välttämättä painaa mihinkään suuntaan ja paniikki hakata ympyrää, vaan riittää, että klikkaa vaan ympyrää oikeaan aikaan. Hyvä juttu. Työntekijänsä opettaja sille. Mitäs täällä on? Se on nappi. Paina sitä. Me painettiin molempia. Niin, nää nostaa sitä meidän maksimistimimäärää. Näitä samoja oli aikaisemmassa pelissä. Heljää. Sitten kun niitä stimejä on se 7, niin voidaan vaan spämmiä menemään, kun otetaan damagea ja ollaan vaan silleen, että me ollaan pro, me ei kuolla ikinä. Juo vaan jostakin kannusta suoraan sitä stimimehua.
Tästä tulee tosi kyllä mieleen, mä niin paljon tykkään noista niinku cyberpunk-teemoista ja sellaisista. Ja cyberpunk-maailmassakin kyllä tosi paljon tulee vastaan sellaisia asioita, että tämä maistuu niin kuin se olisi oikeaa lihaa, että niin lihan tarve sun muu ei ole enää mitenkään, tai lihateollisuus ei ole mitenkään kannattava, niin jotta tavan tallaajalle saada lihaa, niin pitää tyyhyä jonkinlaiseen semmoiseen jätekorvikkeeseen, mikä ehkä just maistuu samalta. Niin tää näyttää just sellaiselta tavaralta, että otetaan jotain ihan random moskaa, niin kuin vaikka Cal Kestis tässä, ja heitetään se vaan jonnekin puristimeen, ja tehdään vaan sitä semmoista mössöä, mikä sitten paistetaan vaan lämpimäksi, ja toivotaan, että kenellekään ei tule sitä veriripuli. Vähän samanlaiset vibat tulee nyt tästä. Kun taas sitten toi... Niinku jos mennään siihen Deus Ex-mäiseen suuntaan, tai no ehkä Cyberpunkissakin se käy, niin liha on vaan korvattu perussoijalla. Kaikki vaan on soijaa. Deus Exessähän löytää esimerkiksi soijapapuja ihan joka ikisestä paikasta, ja kaikki on vaan soijan eri muotoja. Ja sitähän kyllä siis näkee nykyäänkin, että jos noudatetaan sitä vegaanista ruokavalioa, niin soijahan on iso osa sitä. Tosin mä en nyt puhu, niin mä en tarkalleen tiedä. Mä en ole vegaani itse, mä en ole aikeissa ryhtyä vegaaniksi, mutta silloin tällöin mitä on noita vegaanisia vaihtoehtoja, esimerkiksi jossain Subwayssa sun muualla maistanut. No hyvä, kun just puhutaan tämmöisestä fast foodista, niin jos menee syömään pikaruokaa, roskaruokaa, just ei saa Hesburgerit, Mäkit, Subwayt sun muut, niin aina jos on se vegaanivaihtoehto, niin soija. Se aina tungetaan se soija sinne. Koska soija taitaa olla aika halpa korvike, tai pitäisi olla aika halpa korvike tämmöiselle peruslihalle, koska tuntuu, että soijasta pystytään tekemään ihan mitä vaan. No niin, olikin sen verran iso huone, että täällä tulee joku jännä tyyppi. Birdstrooper. Nää tyypit on cool. Joo, tolle toi dotke toimii. Oi saat! Ei vittu! Joo, kyllä. Päkkä ajallaan. Mhm. Au. Okei, hyvä. Joo. Nyt harjoitellaan. Nyt opetellaan, niin? Okei, tossa mä painoin just yhteen suuntaan ja sitten dotkesin. Noissa tietenkin pitää vaan oppia, että milloin se isku tulee vastaan. Mä voisin ottaa sun vasemman käden lainaa. Mä otan sun hanskaa, se on hieno. Hieno musta hanska. Jos me hiljalleen silputaan tätä väkeä tarpeeksi, niin voidaanko me craftaa niitä kaikki vaatteet? Se olisi siisti. Eww. Eli me ei päästy sitä vihreästä ovesta täällä läpi. Ja toi ainakin näkyy punaisena toi ovi. Mutta tuolla yläkulmassa on tollanen juttu. Mikähän tuolla takana? Let's find out! Saataks me toi mitenkään rikki? Varmaan ei. Okei, eiköhän siihen keksitä joku menetelmä myöhemmin. No se meillähän on blasteri, eiks va? Vai onko? Itse asiassa ei näytä olevan. No mikäs tämä on? Pokaali. Nah, BD:kin menee istumaan. Hengessä mukana. Force essence acquired. Maximum force. Nice. Oh shit! No siitä nopea snäkki! Nyt vois maistaa miltä se maistuu. Toi on niin nopeasti paistettu, että no se voi kyllä kuivua aika nopsaa. Saattaa jopa maistua vähän palaneelle. Hold R1 and press circle to temporarily confuse an enemy into fighting their ally. Oh, tää on uusi juttu. Eiks toi oo aika... niinku raflaava kyky käyttää. Niinku...
Joo, ei varmaan. No, tietenkin tällä hetkellä Jedien säännöt voi olla ehkä vähän silleen, me voidaan varmaan tässä tarpeen mukaan silleen vähän pick and choose, että mitä me halutaan oikein noudattaa. Mä kehtaan väittää, että jos Jodan, no onhan Joda siis vielä elossa, mutta jos se joku Padawan menisi Jodalle selittää, että hei, mä käytin tässä taistelussa forcea siihen, että mä pistin vihollisen taistelemaan sen ystävää vastaan ja se tappoi sen. Mitähän se sanoisi? Crazy are you? You're insane! En mä osaa matkeista. Tosta pääsee ylös. Siinä on noita ihme... Nää on näitä droideja, milloin ne kaksi semmoista tumppijalkaa, ne muistuttaa tommosia eläimen kantokoreja. Okei. Okay. Näin. Alright boys, let's go! Joku just puhui, että Jedi on sen ensimmäinen tappo. No antaa tulla, saa yrittää. Se oli tosi tarpeellista heittää tolta etäisyydeltä, mä tiiän. Noin menee tonne, ei meekkä, me päästään. Mut mehän voidaan varmaan vaan hypätä tästä. Juu. Ei täällä oo pimeetä! Mitä vittua, putsaa visiiris! Se meni nätisti. Oh, ootappas vaan! Se tuskin kävelee noita portaita pitkin alas ihan kohta. Hei. Tolle meni hetki sisäistään, mitä se just näki. Au. Selvästikään sä et voi kesken kombon blokkia tässä, koska sitä mä nyt oon yrittänyt jo monta kertaa vailla hyvää tulosta. Oh, täältä asti, oh my god. Okei, pysy sä vaan siellä, mä en halua tapella sunkaan. Totta kai Lokonia myöskin voisi käyttää. Helvetin hyödyllinen työkalu kaikissa Souls-peleissä, mutta nyt en ole älynyt sitä tässä käyttää. No, se on minun vika. Joo, tää Lokoni tekee heti tästä paljon fiksumpaa. No, parempi se oppia on nyt kuin muutaman tunnin päästä. Vielä joku siellä. Niin! Oli sillä kaveri vielä. Se on varmasti aika häryä, kun viimeinen asia, mitä sä näet, on semmonen outo punainen valo, mikä ensin oli tosi pien, mut sit tulee tosi iso ja sen jälkeen valot pois. I'm done with this place. No mä kyllä haluaisin... Mitä se koputtaa? Mitä? Näytti siltä, kun se olisi kertomassa jotain salaisuuksia Kalin korvaa. Hei, kato. Aina pitää katsoa taakse, kun nousee jonnekin ylös. Kiitos. Coruscant Paint, eikö me saatu jo sellainen? Mun mielestä. Okei, meillä pitäisi olla yksi skill pointti. Katsotaan, mitä saadaan. Ai. Tiedätkö, kun mä ekan kerran maistoin tätä Motorola Sugar Freeta, niin tää kyllä oikeesti maistuu siis ihan vitun paskalle. Ja on tää edelleenkin sellaista, että en mä tästä kyllä välttämättä rahaa maksais, mutta kun tota nyt on ilmaiseksi saanut vetää muutaman päivän, niin siihen makuun alkaa silleen pikkuhiljaa tottuma. Silti kyllä mieluummin ottaisin kuin Edin tai vaikka valkoisen monsterin, mutta hei, it's free! Twin... Katsotaas, Radial Push. Okei, me ei nähtävästi saada mitään uusia Force-juttuja tällä hetkellä. Joo, ei. Sitten varmaan otetaan vaan lightsaberista jotain. Mitä? Oi, hitto vie miten monta sivua pelkästään lightsabereille. Gathering Tempest, hold 4 to deal fast strikes towards a single enemy.
Niin se on tuolla, joo, se on täällä double bladeillä. Mutta täältä me saatas... Lunging strike menee pidemmälle. Ja tällä pystyy reflektaamaan 2 blaster-projektille saman tien. Itse asiassa toi on hyvä. Koska just esim. Tossa, jos niitä on 2, niin sä voit blästää molemmat takaisin niiden omistajia kohti. Toi on hyvä. Ja nää myöskin pystyy nähtävästi respekkaamaan jossain vaiheessa, jos haluaa. So it's all good. No siellä odottaa. Siellä on paljon jengiä. Siellä on noita mustia truppereita, siellä on perustruppereita. Itse asiassa pari noista nähtävästi pitää, eiku ainakin yksi, milloin isompi ase. Hei, mitäs täällä on? Fucking nothing. Tää näkymä on vaan kyllä niin hemmetin siisti. Pitää varmaan lukasta jossain vaiheessa Coruscantin lorea vähän, että minkälainen planeetta tää on ennen ollut. Kuinka kauan tää on ollut tällainen aivan valtava, no, yksi iso kaupunki. Kuinkahan paljon asunto maksaa tollasessa pilvenpiirteessä tossa? Mä just osoitin tota ruutua niinku idiootti, että ihan niinku te näkisitte, mihin mä osoitan. No, nää yhdet ottaa meitä, ne on ettinyt tosi kuumeisesti, niin jos me nyt vaan mennään sitten moikkaamaan niitä. Saataisko me tää ovi mitenkään auki? Tää näyttää siltä, että tää olisi se sama ovi. Ei, paitsi silloin... Silloin tähän koputti kyllä joku, kun me nähtiin se yksi toi... Oliko se nyt Dark Troopereita vai mitä ne oikein on? Noi musta-asuset tyypit. Hei, mikä teidän nimi on? Ah, oh shit, se siitä stealthista. Okei, okay, Calcoon Sicko Mode. No tuokin käy. Cal. Good to see you. Alright. Spoke too soon. I'll take the Inquisitor. Keep that other gunship off my back. On it. No näinköhän me päästään tosta Nine Sisteristä eroon nyt kertaheitolla. Se oli mokomallisin aikaisemmassakin pelissä aika saatanan sitkeä ämmä. Meillä on onneksi grappling hook! Fuck you! Me ollaan Cal tässä kyydissä, oliks toi nyt ihan fiksua? No se on yksi alus alhaalla. Entäs sitten? Oliko se... Oh, on se siellä sisällä. Casters! Sanoisin, että on kiva nähdä taas, mutta se olisi vale. Alright, mites me hoidetaan tää? En mielelläni, sä juman kautta teet noilla käsillä muutakin kuin avaat paputölkkeen. Oi! Jos siis tässä dodgeamisessa ja kaikessa on heti paljon enemmän järkeä kuin käyttää tätä logoa, niin mä nyt en... Mä en kyllä nyt ihan ymmärrä, miten sä ei heti auennu mulle, että joo hei, vois varmaan käyttää tätä. Wow, kuka ei arvannut, että me ei voiteta sitä vielä. Impressive. But you're hurting bad inside, Kestis. I can sense it. All the guilt you're feeling for those fools you led to their deaths makes you so predictable. Nää sithit ne vaan tykkää jauhaa paskaa ja jutella ja heittää teoriaa siitä, kuinka paljon sua vituttaa ja miksi se on kova juttu. Ai ai ai! Ja hetkinen, lukeeko se meitä tällä hetkellä? Näin usko. Okei, Venas, se saattaa kyllä oikeasti pystykin tekemään niin. Quick,
Noin, hyvä pari paperihaavaa taas rinnuksille. Hops! Ei hitto! Fuck! Ei! Liian aikaisin! Elikkä nyt kun se lukee meitä, niin pitääks mun vaan yrittää nykästä sitä vai... No hei, toi valomiekka menee nyt vaan läpi siitä. Just noin, hyvä. Ei, ei hyvä. No en erityisemmin. Okei, hyvä, joo. Tuolla on niin helvetin kova poise. Pitääks siinä ottaa vaan etäisyyttä? Au. Ei se vaan gräbää. Hetkinen, jos mä dodgeen, niin gräbääks se silloin? Jos mä teen niinku pitkän dodgen. Ei kai? Ei se oikeesti gräbää muuten vaan. Toi sentään ei tee damagea nähtävästi. Ei! Vähän, mut kyllä mä jaksan. Mulla on motoroili. Ei sitä ei voi nykäsemälläkään saada pois tosta tilasta. Oh. Tää käy? Ah, no niin, nyt! Sä et oo nähnykkää tätä temppua. Dual Stance. Kel can now use the Dual Stance in combat. Dual Stance allows for fast strikes and an upgradable force parry, but offers less total stamina. Paska marjat, sä oot pelkkää strengthiä ei yhtä dexiä. Ai, mitä, mitä vittua? Silläkin on uusi temppu. Just ku auoin. Damn. How embarrassing. Joo, moro vaan Kel, kesti se aina kun mä kuolen, mä herään uudestaan henki. Se on tämmönen force juttu. Heps, I'm back. Tämähän käy. Tosta, hyvä! Oppivat on parryymisen, niin saa heti paljon enemmän aikaa. Mhm, joo joo joo, sama puhe kuultu jo aikaisemminkin. Dickable, mitä? Mitä sä sanoit? Juu, ei kiitos. Au! Mä veikkaan, että tähänkin on joku tapa päästä saada se nopeasti pois tosta tilasta. Varmaan tarkoitus olla kuitenkin sen lähellä ja sitten vaan venata, että se lopettaa ton ja parry. Jep. Ei, kato! Ai, au, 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 au. Okei, nyt kohta se nykäsee meitä taas. Joo. Oliks toi nyt ihan tarpeen? Ei se mun mielestä ollut kovin tarpeen kyllä. Au! Ja hiilin aikana ei voi parry! Se tuli jo huomattu aikaisemmin. Kiva näillä HP:llä vielä yrittää, mutta yritetään kuitenkin. Noni. Not this time.
Joo, juman kautta, kattokaa miten nopeasti nämä menee läpi sen suojauksesta. Ai! You die! Sekin yllätty. Mitä vittua, ei sun pitänyt vielä kuolla.